Moi. Kova sade yllätti. No, yllätti ja yllätti. Kyllähän se oli ounastellut tuossa jo jonkun aikaa. Mutta kun sitä tuossa pihalla touhusi. Ja tuli oikein kova sadekuuro. No en minä tätä kyllä sun kuuroksikaan sanoisi. Tää se on tovin tässä jatkunut. Niin tulinpa tähän sitten puuliiteriin sadetta suojaan. Pinot on siellä ihan hyvässä järjestyksessä. Olin tuossa aggregaattia bensaa täyttämässä ja alkoi sataa niin kovaa, että lähin suojapaikka oli tämä puuliiteri. No mikäs? Tähän jään istumaan ja katselemaan tästä järvelle ja pohtimaan. Niin kuin Haavukka-ahon ajatteli. Niin kuin Marja sanoi, että nämä on vähän semmoisia helgelmiä. Hetken ajatuksia hetkestä. Siellä järvelle. Katselen tästä oviaukosta. Siellä sataa. Siellä on tutut lokit laiturilla. Vaikka sataa. Pyytävät siellä edelleen keksiä. Niin. Kaikki säät ovat hyviä. Niin kuin luonnokkaat sanovat aina. Kaikki säät ovat hyviä, koska ne ovat luonnollisia. Luonto tarvitsee niitä aina aika ajoin. Vain ihminen on se, joka sanoo, että voi vitsi mikä keli. On se sitten talven hyytävä pakkanen, tai sitten kova sade, tai sitten helle. Aina on jotain sanomista. Mutta joka sää on hyvä sää. Niin. Tässä minä istun ja katselen järvelle. Eilen oli hyvä ukonilma. Sanon hyvä ukonilma. Ja vettä. Ja rakeita tuli niin paljon, että hyvä kun sekaan mahtui. No sitäkin onneksi katsottiin tuosta mökin kuistilta, kun kerittiin sisälle alta pois. Kunnon jyrähdykset ja salamat, mitkä nekin kuuluvat kesään. Korpit viestiä tuo ja kaikki tutut lintut, kuikat, lokit, joutsen pariskunta tuolla. Usein tuossa lähellä saaren rannassa ja yöllä kyllä, kun tarvitsi käydä metsän reunassa niin sanotusti, niin joutsen oli aivan tuossa. Laiturin päässä. Usein kulkevat tässä. Sorsa poikasineen. Varmaan 6 kertaa päivässä menee tuosta laiturin alitse ja tässä näin. Rantaa pitkin. Kaikki säät ovat hyviä säitä. Ei olisi välttämättä tullut nytten touhutessa tähän istahdettua ja pohdittua jälleen kerran. Tämäkin sade on oikein hyvä. Ei muuta kuin oikein hyvää kesää sinullekin täältä sateesta.